Hei, olen Titte Kouvolasta, ja olen joskus tehnyt 6-vuotiaana LPS-videoita, mutta olen itse poistanut ne kaikki. Ja päätin aloittaa kanavani uudestaan. Ja siis tosiaan meidän perheellä ei ole varaa mihinkään isoihin vlogikameroihin ja mikkeihin ja tällaisiin, niin minä kuvaan nämä kaikki mun pädillä. Tätä pahoittelut siitä. Mutta siis olen tyttö, joka on petseistä ja petsikeräilyistä kiinnostunut, jolla on hieman iso kokoelma ja ei niin iso, mutta niin. Ja no, päätin aloittaa kanavan uudestaan, niin ei tässä muuta taida olla. Sori toi. En jaksa aloittaa uudestaan tätä vain tuon kaatumisen takia, koska täällä on ollut näitä, että äitini on puhunut taustalla ja joku on vetänyt vessan. Niin, mutta tämä on siis mun kanava. Ja ei siinä mitään muuta taida olla. Niin. Mulla ei ole maskottia. Tämä on nyt tämän videon maskotti. Saattaa olla välillä eri, mutta heippa!